Halipan suipan dui panderos. Mitä? Mä oon ihan järjettömän innoissani niinku tästä paletista, joka on mun edessä. Mä sain 11.fi:ltä hirveän läjän eri paletteja, muun muassa Sigman Crème de Couture. Mä näin tällaisen artistin niinku Yuki YouTubessa, ja hän teki siis aivan äärettömän ihanan silmämeikin tän paletin kanssa. Ensinnäkin voidaan me antaa niinku hetki sille, että miten tumma ihonsävy oikeesti tuo värit esiin niin kauniisti. Aivan äärettömän ihanan näköinen. Joten tänään mä teen jonkun erittäin kirkkaan silmämeikin käyttämällä tätä palettia. Haluan kiittää Eleveniä siitä, että he antoi tän paletin mulle, koska nämä sävyt on ihan äärettömän ihania. Tämä pigmentti on aivan älytön ja mä en malta odottaa, että mä pääsen käyttämään näitä. Mulla ei myöskään oo yhtäkään pastellisävystä palettia, joten nyt oikeasti hihat heilumaan. Tässä on niin paljon eri sävyjä, mulla ei mitään hajua, mitä mä lähden tekemään. Mä oon ihan järjettömän innoissani näistä kaikista väreistä. Ensimmäiseksi mä taas kerran pohjustan mun luomet Smashboxin 24H luomiväriprimerilla. Mun mielestä on ihana, että tässä paletissa on myös peili. Mitä mä teen? Ihan ensimmäiseksi mä laitan Apricot Flower-sävyä. Oh my god, mikä pigmentti. Herranjumala, wow. Nääks te tän? Tää on ihanaa! Mä en kestä. Tää ei varise ollenkaan. Tää on tosi kermasta ollakseen matta väri. Tätä on tosi hyvä häivyttää. Tätä väriä häivyttyy tosi nätisti. Oh my god. Hugh Jackman lähetti Suomelle onnittelut. Olen tietoinen teidän 100 vuoden itsenäisyydestänne ja toivotan mallenne onnea. Jackman innostui. Mä rakastan Hugh Jackmania. Mä ajattelin, että mä teen niinku cut creasein jotain vaaleanpunaista, koska täällä on sitä. Mä haluan ehdottomasti leikkiä tuolla Blueberry Cream-sävyllä, kun tossa on toi kirkkaan sininen. Se on ihan järjettömän ihana. Ja sit toi Lavender Honey sopii niiden kanssa aika hyvin yhteen, joten mennään tällaisilla oikeasti tosi kirkkailla sävyillä. Pitäisikö laittaa vielä vähän tuota Cassis-sävyä tonne niinku ulkoreunaan? Joo. Seuraavaksi laitan Redberry Rose-nimistä pinkkiä sävyä. Mä toivon, että mä en nyt niinku pilaa mun naamani, koska tää näyttää siltä, että tässä on ihan hullu pigmentti. Muutenkin ihana löytää oikeesti niinku luomiväripaletti, jossa on pelkästään mattasia sävyjä. Koska yleensä aina niinku tällaisista paleteista joku on niinku metallinen tai shimmer. Mä oon nyt tossa miettinyt, että mä tarvitsen oikeesti niinku, siis mähän käytän kuvausvalona tällä hetkellä mun niinku kynsivaloa. Se on tämmönen. Tää on tosi hyvä. Ja tälleen, mut mä haluaisin ihan hirveästi ehkä vähän niinku paremman kuvausvalon. Ja sit mä oon tässä kelannut, että mä tarvitsen myös jonkun taustan. Jos mä teen näin, niin täältä näkyy kaikki mun muuttolaatikot. Tää ei nyt oo mikään niinku maailman kaunein näky. Tää on mun Anastasian Cream Contour paletti. Mä tykkään hirveästi käyttää nimenomaan tätä sävyä, kun mä teen cut creaseä. Siis tää Anastasian Cream Contour paletti, tää on maailman paras concealer paletti myöskin. Mä käytän tätä tosi tosi moneen eri asiaan. Ja itse asiassa nyt kun puhutaan Anastasiasta, niin mä sain testiin Anastasian Brow Definer kulmavärin, jolla mä tein tänään mun kulmat ja mä oon tosi tyytyväinen. Tässä on myöskin hiukan enemmän tuotetta kuin mitä siinä Browis kynässä on. Ja tää on tämmönen niinku tämän mallinen kaveri. Mä käytän Sigman kulmasivellintä siihen, että mä otan tuota peitevoidetta. Tehdään sillä toi cut crease. Ja nyt ettei toi lähde lepimään toi peitevoide, niin laitetaan siihen saman tien nuo sävyt, joita mä aion käyttää. Eli ensimmäisenä Blueberry Cream. Mä rakastan tätä väriä. Mä en oo mikään sinisen suurin ystävä silmämeikissä, mutta tää sävy on niin täydellinen. Käytän yleensä tällaista ihan ohutta pensilsivellintä, että mä pääsen tonne ihan sisänurkkaan. Sitten Lavender Honey.
Cassis-niminen sävy tuonne ulkonurkkaan. Mä otan uudestaan tän Lavender Honey-sävyn ja sitten mä vähän yhdistän näitä toisiinsa. Nyt kun mä oon tehnyt kumpaankin silmään mun silmämeikin, niin mä otan Nyxin Vivid Brights Vivid Halo-nimisen linerin ja tehdään sillä linerit. Onks tää semmonen Suomi 100 silmämeikki? Valitsin niin oikein tän linerin sävyn, yes. Sitten mä laitan tota Apricot Flower sävyä ihan snadisti vielä tonne alaluomelle. Mä laitan mun alaripsiin Vivid Brightsien Vivid Violet sävyä. Tehdään niistä liilat, koska miksi ei? Nyt kun ei laiteta glitteriä silmämeikkiin. Pitäisikö laittaa vähän glitteriä tonne? Ei. Sitten mä laitan Beverly Hills-nimiset ripset Loose Lashesilta. Oh my god, ne on täydelliset tähän! Nyt koska mun silmämeikki on niin kuin näin näyttävä, niin mä haluan laittaa pelkästään nuden huulipunan, joten käytän Jeffree Starin Celebrity Skin-sävyä. Hei, kiitos ihan sairaasti Elevenille tästä paletista. Siis ihan käsittämättömän hyvä paletti. Siis Elevenhän on myös täynnä kaikkea muutakin kosmetiikkaa. Jos te haluatte käydä Elevenillä shoppailemassa, niin mulla on teille myöskin alennuskoodi, jonka he ystävällisesti antoi mulle. Eli koodilla Liina11 saatte 11% alennuksen kaikista normaalihintaisista tuotteista 13.12. asti. Kyllä. Kiitos Elevenille, kiitos teille, kun katsoit tätä videon. Mä lähden nyt hakemaan mun uutta iPhone X:ää, josta tuli juuri ilmoitus, että se on tullut postiin. Joten nyt, nopeasti. Dadi kiittää tästä videosta, me nähdään seuraavalla videolla.